Morjesta kaikki roolipelaajat! Nyt on ilo uutisia, ollaan avaamassa servua Cryptic Roleplay. Eiks niin? Häh? Liittykää Discordiin. Discord.gg/crypticrp. You know the vibe. Joo, tässä on meidän teaser-video. Come on. No niin mä kerron teille vähän meidän servusta. Meillä on custom vaatteet. Ihan vittu sairaat. Et varmaan nähnyt missään. Ei oo hirveen raskaita oikeastaan. Custom jengialueet. Ihan sairaat. Et oo nähnyt missään servulla aikaisemmin. Tehty monta päivää niitten kanssa. 3 erilaista tapaa tehdä huumeita. Meillä on labrat, metan kokkauspakus. Sitten meillä on julkiset koksut tällaiset. Meillä on uusia ryöstöjä töitä. Ne ryöstöt on tehty niinku mappeihin. Niissä on vitusti lootia, ne on ihan sairaat. Siinä on vitusti roolipeliä. Meillä on vitusti autoja, tällaisia lore-friendly-autoja, ne on kevyet. Kaikille perunakoneille pystyy pelaamaan tätä servua. Kyllä vitus. Tuli tänne Jarmolle puhumaan. Et tiiätsä, ne ei never läkkää meitä enää. Ei saa läkkää, jos ne näkee tää auto. Pitää maalaa se, tiiätsä. Pinkki, se on gangsterin väri, muistakaa. Joo, kyllä vitus. Ja me avataan perjantaina 14.2. kello 18 reikä. Mä haluan nähdä teidät kaikki siellä. Meidän Discordissa ja perjantai meidän servulla. Ystävänpäivä. Come on. Peace. Lukekaa nää.